Morjesta. Talvi tuli eteläiseenkin Suomeen ja ainakin tuolla Facebookin volkkariryhmissä on aika rajusti keskustelua 12 voltin akun herjoista ja siitä, että voiko sitä ladata. Ja vastaushan on, että akkua voi ladata ihan normaalilla laturilla. Kannattaa tietysti älylaturia melkein käyttää ja varmistaa siitä, että se oma laturi sopii sille kyseiselle akkutyypille, mikä siinä omassa autossa on. Eli tässä on ainakin AGM-akkua näissä on käytetty ja on myöskin muita akkutyyppejä. Tärkeää muistaa on se, että kun lataatte ulkoisella 12 voltin laturilla autoa, niin älkää ladatko auton ajoakkua samanaikaisesti. Älkää myöskään pitäkää autoa niin sanotusti päällä, eli siten, että se on virrat päällä siellä. Se voi aiheuttaa ongelmia, koska 12 voltin akkua ladataan silloin, kun autossa on esilämmitys päällä, taikka siinä on ajotila taikka ajovalmius päällä, taikka kun sitä ladataan sitä ajoakkua. Niin sillä vältetään se, että ladataan vaan yhtä kautta tavallaan sitä 12 voltin akkua. Mutta ei mitään, kurkataan konepellin alle että mitä siinä pitää ottaa huomioon. Hyvin yksinkertainen toimenpide, ei vaadi mitään ihmeellisyyksiä, vaan ainoastaan se, että kytkee ne johdot oikein tonne akkuun, taikka toista johtoahan ei kytketä suoraan akkuun, vaan tuonne maadatuspisteeseen, mutta kurkataan porukalla, niin katsotaan miten sieltä löytyy. No niin, ja täältä näyttää konehuoneessa. Kyseessä siis 21 vuoden ID3 ja hyvin samanlaiset varmaan on näkymät muissakin ID-sarjalaisissa. Eli kurkataan. Akku löytyy täältä kuskin puolelta ja täältä löytyy ton muovikannen alta löytyy toi plussanapa. Kansi aukeaa noin. Siinä on selkeä punainen kanta tossa. Ja miinus mahdutuspiste löytyy tuolta. Eli on toi tappi tossa. Ja ihan niin kuin tuossa oli plussa, niin tuossa plussanavassa, niin tässä on miinus merkkinä siitä, että se on negatiivinen napa. Eli laturi kytketään noihin suoraan tuohon plussanapaan ja miinus laitetaan tuohon tappiin kiinni. Se minkä takia näin on se, että akun varaustilaa auton järjestelmät seuraa. Ja jos me kytketään suoraan tuon miinuskenkäkin tonne akkuun, niin silloin se järjestelmä ohitetaan ja se ei tiedä, mikä se todellinen akun varaustaso sitten on. Ja se saattaa aiheuttaa jatkossa ongelmia siihen 12 voltin akun lataamiseen. Mutta näillä opeilla lykätään nyt vielä muodon vuoksi tuohon kaapeli kiinni, niin näette mitä tapahtuu. Noin, eli siinä on näkymä ja toivotaan, että näettekin jotain siitä. Niin ei mitään, otetaan täältä laturin kaapelit. Tää on toi lamppu nyt pois tosta. Ja plussa tonne. Ja sitten miinus tonne tappiin, mikä tuossa katsottiin. Noin. Elikkä se on noin yksinkertainen. Laturi onkin täällä jo seinässä kiinni ja sehän alkoi sitten sähköä sinne puksuttelemaan. Noin, eli se on niin yksinkertaista, ei ole vaikea homma ja varmistakaa tosiaan, että se teidän laturi tukee sitä akkutyyppiä, mikä siellä on akkukemiaa, eli ei keitetä sitä 12 voltin akkua. Se, minkä takia mä latailen itse 12 voltin akkua aina silloin tällöin on se, että kun kovilla pakkasilla se jännite siellä tippuu tai auto ilmoittaa, että ei oikein puhti piisaa, niin se alkaa tiputtaa noita eri järjestelmiä pois tuosta autosta ja meillä muodostuu ongelmaksi se, että kun auto oli seissyt pidempään kovilla pakkasilla, sillä oli ajettu hyvin lyhyttä ajoa tuossa ja oli käytetty esilämmitystä, auto ei ollut laturissa, niin se oli käyttänyt 12 voltin akkua niin paljon, että se jännite tippui. Sitten kun mä löin auton laturiin kotona, niin
Gridio ei pystynytkään laittamaan autoa enää yöllä päälle kytkemään sitä latausta, koska verkkoyhteys oli katkaistu energian säästämiseksi, niin se on aika tympeä tilanne aamulla, kun akku on yhtä tyhjä kuin illalla, kun sen olet siihen laturiin tökännyt kiinni ja pitäisi vähän kauemmas lähteäkin. Sitten kun tiedetään tämä volkkareiden talvilatausnopeudet näissä, missä ei ole tätä esilämmitystä, niin siinä voi olla sellaisia tuskaisia hetkiä, kun pitäisi aikataulussa ehtiä jonnekin. Ei mitään, kiitoksia kun katselit loppuun saakka. Tämä oli ensimmäinen tupevideo ikinä. Katsotaan seuraako jatkoa.